Kuhmo Oy on hieno yhtiö. Sillä on hieno historia ja hieno tarina. Ja on lukuisia tekijöitä, jotka on vaikuttaneet, että yhtiö on tässä pisteessä tänä päivänä. Aina siitä yksittäisen metsäteknikon ideasta, että perustetaan puunjalostusta Kuhmoon, niihin kaikkiin kehitysvaiheisiin tässä välillä. Kuhmo-yhtiö perustettiin 30.10.1955 pidetyssä kokouksessa ja toimitusjohtajaksi valitsivat Markus Sirviö, metsäteknikon. Ja toiminta kehittyi alkuun pyöreän puutavarahankintaan ja edelleen markkinointiin. Ja nykyisen sahan rakennuspäätös sinetöitiin 26.5.1958 ja saha valmistui 13.3.1959 ja se oli vielä perjantai-päivä 13. päivä. Ja tämä nykyinen saha uusittiin koneistoiltaan täysin 1960. Tuotanto oli niin kuin 1959 oli 1591 standardia ja se on sitten vaihdellut tietysti vuosittain 4700 5500 standardin välillä. Ja toimitusjohtajina on toiminut, ensimmäinen oli Markus Sirviö, sitten oli M.V. Tikkanen, joka myöskin niin kuin rakennutti tämän sahan. Sitten Tikkasen äkillisen kuoleman jälkeen joudun olemaan minä, Valter Pääkkönen, vajaa vuoden siinä. Sen jälkeen oli metsähoitaja Esa Rouhiainen ja 1.9.63 lähtien on ollut Leo Virta. Sitten nykyinen vientihöyläämä on valmistunut syyskuussa 1965 ja keinokuivaamo 1967. Ostettiin Kuhmo-yhtiölle semmoinen kuin Valtimo-nimen saha vuonna 1973 syksyllä. Henkilökuntaa näissä on Valtimo-nimen sahalla on noin 7-18 henkilöä. Kuhmon sahalla, sahan puolella työntekijöitä noin 60, henkilökunta 11-12 henkilöä ja metsäosasto ympäri vuoden noin 20 henkilöä. Helmikuun 4. päivä tuli 43 vuotta. Eli 80 helmikuun 4. päivä on tullut tähän taloon. Minä kävinkin täältä moneen kertaan kysymässä, että olisiko teillä töitä. Ja sitten sain niin kuin tietoa, silloinhan ei ollut kännyköitä, niin muuta kautta sain tietoa, että olisi niin kuin töitä tarjolla. Vanhalla Jouko oli silloin täällä ja sahahoitajana. Ja polkupyörällä, mentiin vanhalle kuorimolle, niin mä polkupyörällä ajoin, kitkuttelin siinä Joukon rinnalla. Se Jouko kysyi, minä muistan, että oletko sinä armeijan käynyt, että kyllä minä olen käynyt. Ja mentiin sinne kahtomaan, piti kuorimon urakalla ruveta tukkia syöttämään käsiin ja se tunti piti minun katsoa sitä, että miten se tapahtuu ja sen jälkeen että se asia selvä, nyt rupeat töihin ja siitä se lähti. Oli sinä talvena, oli otettu aika paljon silloin 79 syksyllä porukkaa tänne, koska silloin valmistui niin sanottu pienpuulinja, ensimmäinen pienpuulinja, mikä oli yhtiöllä. Silloin oli just lopetettu tuo Valtimo-saha, että niin siellä se ei jäänyt mieleen, että porukka niin kävi Valtimo-sahalla jotakin purkamassa aina. Ja sitten oli se Hyrjysalami oli tullut siihen mukaan. Mutta täällä Kuhmossa oli niin kuin
Että se pienpuulinja oli valmistunut, mutta se oli niin kuin investointina silloin tehtynä, jo silloin 79. Vuodessa 1960 palveluraami, niin siinähän sahattiin kaikki nämä niin sanotut järeämmät tukkiluokat, että niistä ne pienemmät meni sitten tuonne pienpuulinnalle. Asetteet siihen aikaan tehtiin, että pistettiin koivupalikoita sinne vähän terien väliin, että saatiin oikea asete. Lyhenti sitä koivupalikkoa, jos liitavara oli liian paksu, niin pani vähän lyhyemmän palikan sinne väliin, niin sillähän se korjautui sitten. Ja tässä saatiin tätä järeätä, koska silloinhan sitä, varsin jos ajatellaan 40 vuotta taaksepäin, niin silloinhan puun koko oli järeämpää mitä tänä päivänä. Että nämä kasvatusmetät, että silloin tuli tätä järeätä puuta huomattavasti enemmän kuin tänä päivänä. Ne raamillahan ei oikein pientä puuta oikeastaan sillä kannattu saada eikä voinutkaan. Niin se varmaan nähtiin, että sitä olisi niin kuin tarjolla, tätä pienpuuta, että sinnekin puolelle kannattaa satsata, että sen käsittelyyn. Yleensä sitä kaveria käytettiin siinä vetopöydällä, että miten se pärjää. Mulla on aina ollut se tuolla vieraajien kanssa, kun minä olen pyörinyt, niin mä aina, kun nykyään tuo saatavara lajittelu on sitä kamerakuvausta ja Pinskani teki sen viivakoodin siihen, niin se oli se viivakoodi jo silloin käytössä, kun merkkarithan merkkasi sen viivakoodin, sen merkin siihen, että mikä se puutavaran laatu on. Ja vetopöydällä oli sitten viivakoodin lukijat, kun sitä katsottiin, että mikä merkki siinä on, että minnekä lokero se nykästää siitä. Se jää aina niin kuin mieleen, että se Jeesutta virta, kun näki, että se on liikkeellä, että nyt se kierrättää jokaisen luona toivottavasti hyvää joulua. Totta kai se niin kuin silleen, varmaan hyvä mieli tuli jokaiselle, kun se huomioi kuitenkin sillä tavalla, koska hän oli muuten kuitenkin aika vähän niin kuin liikkui itse tällä prosessissa. Helsingin Sanomista luin, että Kuhmo Oy etsii nuorehkoa metsänhoitajaa toimitusjohtajaksi. Puunhankinnan uudelleenjärjestely oli olennaisin tehtävä. Koin, että minähän kyllä tuon saattaisin osatakin ja eiköhän tämä toimitusjohtajan asioitakin nyt sitten niin kuin pikkuhiljaa pysty kerran hyvä on firma. Tervehtimiskierroksen siinä yritin tehdä, mutta sitten yritin ruveta katselemaan niitä papereita ja mielikuvani mukaan ruokatuntiin mennessä olin löytänyt sitten sellaisia papereita, jotka rupesivat niin ihmetyttämään, että mikä tämä on. Ja silloin tulin sitten kotiin ja sanoin, että ei lopetetaanpa se kontin kesään kantaminen, tavaroiden kantaminen. Tästä saattaa tulla lähtö hyvin äkkiä pois. Siinä oli semmoinen ihmettelyn aika, että mitä tässä tehdään. Ja ensimmäinen asia oli varmaan se, että tästä nyt pitää joillekin tahoille saada tieto. Tämä, niin kuin se Lauri aikana niin ne muuttui ne YT-tilaisuudet, että ne oli niin kuin, se varmaan aika perusteellisia. Varmasti hän halusikin, että kaikki tietää, että missä mennään. Koska se oli varmaan niin kuin tärkeää Laurille, että Laurille oli niin tärkeää, että me kaikki tiedetään, että missä tilassa me ollaan. Että se pystytään niin kuin sitten omalla osaltaan vaikuttamaan siihen. Että ne oli perusteellisia silloin ne YT-tilaisuudet, mitä se piti. Että sen sanoman sai perille, että tässä on tosi kyseessä, niin siitä mä olen kyllä niin kuin sen hetkisen henkilökunnan kanssa, henkilökunnalle kiitollinen, että ei siinä ollut oikein paljon mitään epäselvää. Että kyllä siellä takana oli tieto, että asiat ei ole hyvin. Niin siihen alkoi sitten pikkuhiljaa tulla rahoitusta niin, että päästiin sitten liikkeelle. Mutta kyllä se oli jossakin vaiheessa niitä aamulla piti ensimmäisessä ajassa alla ja katsoa, että onko kalvien päällä yhtään tukkia. Sitten alettiin opettelemaan sahausta ja Hyryslammella taisi olla sen verran investointia, kun mä en koskaan siellä oikeastaan, enkä käynytkään. Että siinä raamista toinen muutettiin pyörösahalinjaksi, se oli raami, pyörösahalin ja yhdistelmä minun käsittääkseni. Paljon puhuvat siitä Hyryslammesta sahasta ja no sittenhän se paloi. kun siinä nyt oltiin varmaan pohtimassa niitä päällä olevia ongelmia, niin siinä tietenkin tuntui, että
ei voi olla tämäkö vielä. Ja päästiin paikalle, niin siellä oli aika matalana saha. Kaikki oli sortunut. Silloin oli kyllä aika lailla sekavat tunnelmat. Asioita ei oltu kovin paljon ehditty käydä läpi, mutta oli kuitenkin ollut jo vuosittainen vakuutusten tarkastus. Sitten alkoi se mietintä, että mihinkä tämä investointi sitten, vakuutusrahat ja muut, mihin se investointi tulee sitten. Että tietysti täällä oli pelekona se, että se mennään Hyrynsalmelle. Kyllähän se silloin, niin vaikka ammattiyhdistysliikkeitä on aina työnantajien kanssa saattaa napit vastakkain, mutta kyllähän se silloin, kun muistellaan niitä sen aikaisia ammattiyhdistyshenkilöitä, niin kun täällä sahalla oli, niin kyllähän ne teki paljon työtä sen eteen, että se tullaan Kuhmoon se investointi, että kaikki oli niin kuin puhalti siihen yhteen hiileen niin sanotusti silloin sen puolesta. Koska Hyrynsalmen etunahan oli, että siinä oli junarata ja mitä nyt on kuullut, niin sanotaan, että siellä isot hiekkakankaat, minnekä voisi voinut laajentaa vaikka kuinka laajasti. Että se oli kyllä semmoista aikaa, että hyvin epävarma, että kumpaan lähtö se investointi sitten loppujen lopuksi. Hyrynsalmen sahan palo-onnettomuus, joka tietenkin sinällään oli erittäin vakava ja ikävä asia, mutta se samanaikaisesti johti niin kuin strategian muuttumiseen ja keskittymiseen niillä resursseilla yhteen paikkaan, joka on niin kuin ollut varmasti hyvä päätös yhtiölle ja menestyksen edellytys. Ja elämäni vaikein tilanne tuli sitten siinä vaiheessa, kun olikohan se nyt 33 miljoonaa se tämä 3 vuoden investointisumma. Yhtäkkiä pankki totesi, että okei, mutta menet ja haet kaupungin takauksen. Siinä piti vaan nielasta. Ei voinut sanoa, että enkä mene. Se oli aika vaikea. Se oli minusta vaikein päätös ja siinä mielessä sitten kun aikanaan se velat saatiin maksettua ja kaupungin nimi pois, niin se oli sitten se paras hetki. Siinä mielessä muistellaan niitä aikoja aina, että se oli vähän niin kuin täällä semmoinen vitsikin jopa, että aina kun tullaan routamaahan, niin täällä isketään kuokkamaan ja ruvetaan rakentamaan. Ja sille se rakentaminen aina, että se on sattunut silleen, onko se ollut sitten hyvää liikemiesvaistoa vai mitä se on ollut sitten, että aina kun se on ollut vähän semmoinen heikompi aika, silloin on investoitu, että ollaan niin kuin kovassa iskussa sitten kun lähtee se parempi aika. Työntekijätkin sitoutuu siihen, että mitä ollaan tekemässä, että se Lauri niin kuin osasi hyvin viedä sen niin kuin siihen suuntaan, että me oltiin ihan Windows-kurssilla. Ihan miten Windowsia käytetään. Se lähti ihan sieltä. Se lähti niin alusta koko asia. Siellä ei ollut mitään tekemistä niin kuin puun kanssa, kuin ihan miten tietokone toimii. Lähdettiin niin kuin siitä. 80-luvulla lopulla Hyrynsalmen palon kautta keskittyminen yhdelle paikkakunnalle ja samanaikaisesti pyrkimys hankkia parasta mahdollista teknologiaa, joka osaltaan johti 90-luvun kasvuun. Vauhdilla purettiin sitten se raamisaha sitä nykyisen Heinolan linjan alta poikkeen. Ei ollut kuin husvarina käymään ja moottorisahalla niitä lankkuja katkomaan, niin siinä se rupesi sahahi purkautumaan. Kun nehän on puusta silloin tehtynä, eihän siellä ollut mitään muuta kuin kuljettiin ketjut ja raami oli niin kuin rautta ja kaikkihan oli puusta. Että kolatkin oli niin sanotusti puusta ja johteet kuljettimilla, niin ne oli puusta. Se oli suuri harppaus automatisoinnissa ja tämmöisessä fyysisen työn vähenemisessä, koska siihen asti oli paljon tämä työ ollut siinä sahalla niin semmoista fyysistä, niin siirryttiin tämmöiseen automatiikkaan ja valavomossa istumiseen eli valvontatyöhön enimmäkseen. Se oli iso muutos silloin 1992 ja se on vaikutti isosti yhtiön kehittymiseen. Jos ilman Kuhmon lämmön investointia, niin ei Kuhmo olisi voinut kasvaa. Toki toisinpäin, että tarve on ollut Kuhmo Oy:llä ja on myös Kuhmon lämpö investoinut. Ja siitä on hyötynyt koko Kuhmon kaupunki, ketkä nyt on lämmön päässä ja ketkä täällä asuu. Laurille oli tyypillistä se, että hän paneutui
näihin meidän osastoihin ja työpisteisiin ja kaikkiin äärimmäisellä pieteetillä, että oli kiinnostunut erittäin paljon, mitä missäkin tapahtuu ja ennen kaikkea, että miksi näin tapahtuu tai ei tapahdu. Näen niin kuin suurena tahtoihmisenä ja visionäärinä Nakarin Laurin ajatukset, miten yhdellä yksityisellä sahalla tuotantoa kehitetään ja sahan kehittäminen jatkuvaa pullonkaulojen poistamista ja siinä Lauri oli visionääri. Ja hän oli realisti siinä, että muisti resurssit ja niukat resurssit, minne laitetaan rahat ja mistä pullonkauloja aukastaa, että suuri kunnia hänelle siitä. Tämmöinen kunnioitusta herättävä ehkä tuli aina tulla mieleen, kun se oli isompi se mörrä ääni, että se vähän pelottavalta voi äkkiä vaikuttaa, mutta osasi mulla olla semmoinen rentohikaveri kyllä. Että itsellä on jäänyt mieleen vain, että kun joskus mä lähdin töistä 4 jälkeen ja tosiaan sitten huomasin tuossa mennessäni, että tuohin asia jäi tekemättä, pyörin takaisin ja sitten lähdin pyöräkoneen otin ja lähdin sitä asiaa korjaamaan. Eli Lauri tuli siihen ja pysäytti ja sanoi, että meinaatko itsesi työllä tappaa, se ei ole tarkoitus. Hyvin osasi olla tosi rentoihin kaveri, että löytyi se toinenkin puoli. No se pienpuulinja-ajatus lähti siitä, että kun tämä oli tämmöinen mustasukkaisesti varjeltu tämä tukin osto, että siellä ei oikeastaan ollut näköpiirissä, että sieltä voisi lisätä tuotantoa. Kun tuolla maakunnassa kierteli noita kuitupinoja ja potkiskeli siellä päällä ja ihmetteli, että kun tässä on 2/3 semmoista, joka haluttaisiin tuonne sahalle. 2003 pienpuulisahauksen avaaminen modernilla nykyaikaisella menetelmillä oli selkeä menestys. Ensimmäisiä oltiin tässä mittakaavassa, ketkä rupesivat sahaamaan pienpuuta tolla filosofialla, millä me nyt tehdään, että suoraan metsästä pienpuu parrukuorma pöydälle. Siitä ei pysty niin parantaa tai tehokkuutta enää lisäämään. Näin kyllä väittäisin. Me ollaan sitä tehty 20 vuotta nyt isossa mittakaavassa, niin osataan se homma. Kyllä meidän vahvuus on se, että me ei olla oltu pelkästään bulkkituotteiden toimittaja, vaan me ollaan kuunneltu sitä asiakasta ja lähdetty mukaan sitten niihin heidän ideoihin. Joskus se tarkoittaa dimensioiden muokkaamista, joskus se tarkoittaa heidän kosteuteen mukautumista, joskus pituuksiin. Kaikkea me ei voida tehdä tietenkään, koska meillä on tämä metsä, joka määrittelee aika paljon asioita, että mitä sieltä pystytään ottaa, mutta monia asioita me voidaan tehdä, kun ollaan vähän luovia. Ja ennen kaikkea se, että me kuunnellaan, mitä se asiakas haluaa. On aika paljon niin kuin muuttunut markkinat tässä 20 vuoteen. Että muistan silloin, kun olin lähetyksessä itse, niin Tanska ja Englanti oli suurimmat markkinat. Ja Mänty huonekaluteollisuus oli suurin se yksittäinen segmentti. Nyt se huonekalusegmentti on ihan marginaalinen meille. Ja siihen on tietysti pitänyt keksiä muuta. Isoja muutoksia. Niissä on pitänyt niin kuin myyntiporukan olla hereillä, että osaa muuttaa tuotteet järkevästi semmoisiksi, mitä saadaan. Koko viime vuosikymmenhän me edettiin poistamalla pullonkauloja pienillä tehostamisinvestoinneilla. Ja tuotantomääräthän kasvoi noin 100 000 kuutiometriä, mikä vastaa ihan teollisen sahan määriä. Eli ei se mitenkään merkityksetöntä työtä ollut. Ja samanaikaisesti on suunniteltu tätä nyt toteutettavaa investointipakettia. Ja
Investointi ihan massiivinen, 45 miljoonaa. Ei me olisi ihan tätä tahtia pystytty tätä toteuttaa, jos ei olisi tullut tämä sahatavaran globaali supersykli lopulta tänne Eurooppaankin. Niin kun nyt on isot investoinnit menossa, niin toivotaan, että nyt tämä ei osu niin oikein saumaa, että sitten kun taas lähtee markkinat oikein vetämään, niin sitten meillä on sahakoneet tuossa hyvässä iskussa. Ja varmasti olikin aika jo uudistaa, että kyllähän se niin tästä Heinolan linjasta niin varmaan on aika mennyt jo ohi. Että tällä hetkellä markkina on haastava, mutta pitemmällä aikajänteellä tarkasteltuna me ollaan kuitenkin ihan tehty oikeita asioita ja ainoa tie on tämä, että tuotantomäärää nostetaan. Samalla myöskin parannetaan varmasti meidän työskentelyolosuhteita tämän uuden linjan myötä. Kyllä olosuhteet tuottaa sahatavaraa on paremmat mitä nykyisillä välineillä. Sinänsä on niin jatkettu sitä strategiaa, mikä yhtiössä on ollut pitkään, eli pidetään laitteistot kilpailukykyisinä moderneina, ei päästetä liiallista investointivelkaa syntymään ja sitä kautta turvataan se kilpailukyky ja myöskin kyky uudistua ja investoida. Kuhmo-yhtiön merkitys Kuhmolle on valtava. Suorat työpaikat, se on vain yksi osa kokonaisuutta. Meillä on valtava määrä alihankkijoita, meillä on ihmisiä töissä kuljetuksessa, metsänkorjuussa. Ketju kattaa sen jälkeen satoja ihmisiä, ketkä on jollain tavalla sidoksissa tähän sahaan. Meillä on se noin 160 työntekijää tällä hetkellä, mutta jo suora työllisyysvaikutus, jos lasketaan hakkuukoneenkuljettajista noihin rekkakuskeihin, jotka vievät meidän lopputuotteita Suomen satamiin ja kaikkea sitä, joka tavallaan jättää kädenjäljen siihen meidän sahatavaraan, niin se määrähän on noin 500 henkilötyövuotta. Ja sen lisäksi tulee näiden 500 ihmisen kaikki välillinen kulutus ja sitä kautta syntyvät palvelut ja työpaikat. Eli kyllä Kuhmo olisi varmasti hyvin erinäköinen kylä, jos tätä yhtiötä ei täällä olisi. Myös kaikki meidän hakkuuyrittäjät ja autoyrittäjät, jotka meidän kanssa töitä tekee. Kaikki on joutunut investoimaan ja kasvamaan ja hyvinvointia tietysti tulee sitäkin kautta. Ei yksin, kiitos kaikille. Kuhmo-yhtiö on hyvä työnantaja ja se on aina ollut sitä. Ja Kuhmo-yhtiö on ollut semmoinen eteenpäin katsova ja tulevaisuuteen uskova yhtiö. Ja aina on voinut tietää sen, että täällä ei lamppuja sammutella, vaan niitä mieluummin sytytellään lisää. Ja uutta kehitetään ja toimintaa viedään eteenpäin. Ja toinen asia on tietysti se, että meillä on ollut hirmu paljon ihmisiä pitkillä työurilla, jopa yli 40 vuotta talossa. Ja se kertoo myöskin jotakin yhtiön maineesta työpaikkana, että mitä me ollaan. Minusta se kertoo todella paljon. Tälle on tullut näitä eri tehtäviä, on sanonut haasteita, vastuuta, niin se on tälleen niin kuin tavallaan, kun siinä on itse kehittynyt mukana, niin se on sitten pitänyt niin kuin mielenkiinnon yllä. Tietysti työnantaja on ollut niin kuin luotettava, että silloin kun aikoinaan, kun on tullut tänne, ruvennut taloja rakentamaan, perhettä perustamaan, niin totta kai sitä sitten kahtoo sillä tavalla, että kun mennään pankista lainaa kysymään, sitä sanotaan, että se on 20 vuotta laina-aika, niin kyllä sitä ajatellaan, että kun on varma työnantaja tilitulla ajallaan, niin sä pystyt sitä tulevaisuutta myös rakentamaan niin kuin luotettavasti, pystyt niin kuin luottamaan tulevaisuuteen. Niin se on sitten yhtiö ollut tämmöinen luotettava työnantaja nämä vuodet. Se on pitänyt minut 43 vuotta täällä. Kyllä vahvuutena Kuhmossa on sitoutunut henkilökunta ja varmasti siihen on monia tekijöitä. Se on yhtiön politiikka, se on paikkakunta, se on se ymmärrys, että sillä työllä sitä hyvinvointia luodaan niin omaan talouteen kuin sitten varmasti myöskin koko tähän läheiseen yhteiskuntaan. Kyllä Kuhmo Oy ja Kuhmo Oyn työntekijöiden pitää pyrkiä olla maailman parhaita tässä sahaamisen taidossa ja tekemisessä. Siinä tarvitaan kovaa työntekoa, rautasta ammattitaitoa, mutta ne omissa valtteilla varmasti pärjää myös tulevaisuudessa siinä kilpailussa, mitä me kohtaamme kotimaisten ja ulkomaisten kollegoimme taholta.